Huomenta, kansa. Onko se keskiviikko aamu? Mitähän se on? Perkele, se ei ennen tyhjennä se roskaan. No niin. Eilettäin se tiistaa aamuna. Mä ajattelin tyhjentää pöntö, vaan ei se ollut tyhjentänyt kesää. No, anyway. Vähän on harman näppeä tämä keli. Tässähän oli matkaa kohti Riigaa on tekemässä. Pidäköhän tuo satana liian iso laukku otettua matkan. Nämähän vievi kahden kaljan ja lonkerolaatikon verran tilaa. No. Pienempää en saanut mahtumaan kamppeessa. Mennään lippilakiin. Ei sillä lailla, ei niinkö mitkä hirmu kiire oo. Kun henkiä sitä pitää vielä ottaa. Mä en se lähde vasta. Onko se 21.15 kun se lähtee? Illalla se vene vasta Tallinnaan. Mutta kun sitä on oppinut siihen, että en halua viime minuutilla mennä, että ennemmin vaikka 2 tuntia ootan, kun se, että on kymmenen minuuttia ennen H-hetkiä paikalla. Huhhuh. Mä tarvitsen jotain videon pätkää yrittää tehdä. Mä otin läppärin matkaan. Ihan jo sen takia, että saa pituuta. Tuota. Suomen kielellä kuunnella noita olympiakisoja tuolla hotellissa. Jos sattuu, että jääpi aikaa. Jääpihän sit. En oo mikään hirveä turistirysää kiertäjä todellakaan. Täällä on johot on revitty seinästä. En montaa päivää. Tätä tuosta peltorien laturimatka. Kahvipullo minä aina ruukannut ottaa, kun jos ainakin pitemmälle matkalle lähtenyt. Tarvi perkele, että aina ostaa joka paikka. On se mennyt nykyään tuon kahvijuntiin. Niin on vielä telaketju viineriä, ei ole yksi jäljellä. Niin tyyriksi mennyt tuo kahvilassa istuminen. Mitä ne nykyään maksaa? Loppuun 3 euroa kahvia siinä käntti on. No se oli silloin viimeksi niin Oulussa, niin isänän kanssa juotin alahaapalahasellolla sellillä kahvia. Niin 10 ja 60 kyllä maksoi 2 munkkikahvit.
60 vanhaa mummon markka. Sillä nyt viikon ruokaostokset teki ennen kauan. Tää käy vielä lähtöpaskalla istumassa tuossa. Katsotaan mitä saadaan tuu Rainalle talteen. No joo. Kemiin asti on siellä selvitty. Yhtä harmaa on keli kuin lähtiessäkin, vaan minkä vetälle vaan. Täällä vielä tuota... Mitä ne tekee? Vahvistaako ne noita raatotaloppia, kun näkyy olevan hajautettu tuota betonia ja rauhat näkyy tuolla ressujen sisässä. Tekeekö ne jämäkempiä taloppia? Katohan onnipussikin on pysynyt tiellä. Semmonen Haaparannasta löi tankin täyteen ja nuuskasinko matkaa, että pärii. Ja pullo ramulee saa. Niin niin. Lasetilla menee. Pitää kahtoa. Tulis meidän vähän parempi keli tuolla jossain alempana. Ei tarvit tuota... Ei nuo oikein kesälomakelejä oo tämmösen. Niin, niin... Semmosta. Jonossa kun köyhän talon porussa. Eikö sitä niin sanota? Ei sillä nyt näe tuolla takana ketään. Täällähän sitä lirrutellaan varmaan yksi Suomen tympeimpiä tienpätkiä, niin Oulusta tuosta kun lähtee tuosta Haarasillalta Limingasta, niin puottamaan jo Nykäskylää kohti, niin tämä on tervajuontio tämä väli. Ainakin minne astihan tuo vois sanoa. Kylläpä se on oikeastaan Jyväskylään asti. Mä oon vähän semmonen, niin en tiedä miten ne nykyään on. No, ne on nuo liikennejärjestelyt ollut, on tuolla alempana. Onko ne parantunut ja leventynyt nuo tiet, mutta tuota... Ainakin ennen kuin kulki tuota Oulu-Jyväskylän väliin, niin kyllä se oli... Meneekö sitä nytkytteli? Tasaista leveätä pahnaa on täällä, niin eikä oliko tuota 80 rajoitus. En ymmärrä miksi tähän ei saada tuota. Saa tuota isompia nopeuksia näille teille. Juu. Oulussa pikku pitstoppi serkkupojan luona kahvilla kävi ja lähin laseettelemaan sitten. Oli tarkoitus katella siellä pihalla tuon navigaattori mulla tuo imukuppin jalaka mulla Karmini on tuossa niin. Tässä kello 16 olla perille. Olis nyt tuon tuulilasille kiinni. Radiosta ei jaksanut alkaa kuuntelemaan. Panin toisen puhelimen tuon Yle Areenalta kuuluu tuossa triathloni. Tullut aika aktiivisesti seurattua urheilua nyt, kun sitä on näkynyt. Olympialaiset kun alkoi, niin se on kyllä aamusta iltaan televisio ollut auki. Monelta eri kanavalta on kahtanut. Oli vähän pettymys Ylellä tuo Areena-homma. Mulla on tuossa puhelimessa on tuo Suomen Telia ja se on Suomen verkossa se puhelin. Ne ei perkele anna kahtoa netistä tuota
urheilu. Sanoo vaan, että tämä näkyy vaan, että katsottavissa vain Suomessa. Ja kaikki muut semmoset, missä lukee, että katsottavissa vain Suomessa, niin näkyy kyllä, mutta ei urheilut. Niin aika suppea on se TV-tarjonta, kun kakkoselta yrittää katsoa, mitä näkyy. Ja no sitten mulla on se... Ja nyt lähdetään sitten. Se luvaton kanavapaketti homma, niin sieltä kun sellailee vaan, niin sieltä löytyy kanavia tuhansia, mistä näkyy niitä kisoja, niin onpahan varaa valita lajeja, että mitä seuraa. Semmosta. Nakkulan grilli. Tuossa tuli käyttöä aikanaan, kun lastausautolla täällä pyöri, niin ohi kulkeessa tuli syöttöä, mikähän oli kebappilihapiirakka, mikähän sen nimi oli, niin oli hyvän maku. En mikä se vielä on voimissa. Kuusamolaiset täällä on taipalle hanhelalainen. Kyllähän siinä on rillivalot pallo. Ouppe. Ei nyt tuota vielä. Pitää käydä tuolla jossain syömässä alempana. Niin. Ihan semmonen oikea lounas. Kehtannuta mässyjä syyä. Tää selvitinkään minä aamulla tätä minun toimintasuunnitelmaa. Nyt ajaa Helsinkiin ja äänelään vasta kun 12 tunnin päästä tuon laivan. Mutta onpahan hyvissä ajoin siellä. Ei viitti nyt enää hotellia ottaa erikseen tuonne etelän päähän. Nuku yö sitten laivassa ja aamulla ajan laivasta vasta autoon. Vaan se siltä yöllä ei päässyt, tai illalla sieltä pääsee kans pois laivasta, mutta sitten on tainnut ottaa yhdeksi yöksi sitten kortteeri jostain Tallinnasta. Niin. Se on sama ollut laivassa, kun ne kuitenkin autolla kun sinne menee, niin se ei ollut kun... Paljonko niitä tulee tietenkin lisää hintaa. Se oli yöpyminen. Olisiko ollut 140, kun se oli menopalluun niin autolla. Ja sitten nyt toki yhden yö on siinä, mutta nukkuu se yö yli siinä, niin se oli 170, mitähän euroa se oli. 175 euroa, kun se oli. Laivalippu, niin... Sehän on selvää säästö. Muutamalla kympillä saapi nukkua verrattuna siitä hotellin toista 100 euroa maksavaa hotellinatiosta. Honttaksen halpa matka. Nurmirehutehas. Tänne on tullut ihan uutta teollisuutta, kun ei ole tullut tosiaan ihan äsken liikuttua täällä henkilövaunun. Oulussa, kun silloin asustelin, niin aika paljon tuli pyörittyä näillä seuduilla lastaushommissa. Voi sanoa, että melkein kaikki ajettavat mehtaautot ei tullut koluttua. Semmotti. Niin ja joo, jos minä nyt saan tehtyä näitä reissuvideoita tuolta matka-aikalle, niin. En saanut vielä niitä paitoja laitettua postiin. Ei vaan kyen. Ei niin on veto pois. En alkanut rehkimään.
laitoin minä ne valmiiksi sillä, että tuota, pussittain ja osoitella mut laittaa ja postista tilata ne lähetyskoodit, että saa niillä kokeroihin jättää tuolla. Niin, kyllä me ne tulee, me ne vannaksi me. Vannaksi me. Kato, täältähän tämä mikä maja on, se on purettu pois. Tuolla oli hyvä grilli tuolla takana. Ui, mikä taikku tyttö oli tossa. Onko tuon tuo minne? Ollu Riikaa menossa. Kylmänen. Anna Mäki ja Usko Kylmänen tapaa. Mä en anna. Kylmäsen Usko. Turkkulaisi. Semmonen. Enkä kehtoa Terskan peräänkään pysähtyä Hesburgeriin, vaan pitää olla heitellä menemään kahta, missä sitä kävi elästämässä. Nyt se alkaa kuitenkin 100 herran joutusta, joka on tämä Lexus kulkee, kun tämä moottoritiellä ajoi minusta ohi, niin tupoksessa, niin en kehän ohi enää aija siitä. Joku vanha äijän käppyrä se oli, niin silleen vissiin ihan jokainen nopeuskyltti tuossa ja rattoon, missä sijoitussa pari kappaletta sellainen nopeuksia. En lähtenyt ohi ajamaan tätä. Lirrutellaan perässä, kun ei tässä olla jäniksen selässä. Semmosta. No joo. Korsu on löydetty. Vaikeuksien kautta voitto, niin kuin on somessa kirjoittanut. Hintaan kuului sisävessa. Tästä vissiin minä tiedän, että pystyy vissiin yhdistämään nämä huoneet. Vankasti näkyy lukossa oli. Siinä on. Miten tämä on niin muhkurainen tämä? Vehto. Jätti ekstra leveä sänky. Onko tämä 180 vai 200 niin kuin se oli? Garderoobi. Saavi miljoonat laittaa säilöön, jos olisi semmosia. Euronyyssi on päällä tässä. Kivennäisvettä, kun vissi vettä on vähäsi siellä. Onko näyttää kahvihässäkkä? Reppu ja tiimipaita on nostettu ylös siitä. Sängyn päätyssä oli tämmöset. Pystyy täältä säätämään tuota värityksen. Tässä ollaan Riika. Riika on aina terävä. Kynnys on tuossa. Riika, en ole sen kummempaa tuota kerännyt vielä tutustua muuta kuin ajettiin tähän. Tuolla näkyy satama olevan. Tuossa jossa on niin kuin tuo ydinkeskusta-alue. Siinä meni ne, kenen kyyhyssä tuli niin tuosta Tallinnasta tänne. Tuohon joen toiselle puolelle hotelliin. Onko mia? Oli kaupunki. Melko neuvostoaikaista rakennustyyliä oli tuossa. Rakennukset. Tämä oli kolmelta yöltä niin 226 lieroa, kun se maksoi. Ilman aamupallaa, tosin ilman aamupallaa. Niin.
Bookingin upgradeasi mulle tämän huoneen. Olen varannut sieltä kautta niin mahdoton majoituksia. Saatan siihen tämän leveämmän sängyn ja partsin. Ja kaupunkinäköala. Jospa tässä 3 yötä vanhen. Sitten lähtee kokkelemaan, pääseekö sieltä takaisin tuota. Takaisin tuota Suomen maalle. Ei katsi, pitää tuota se vakio Ölsä lähtee juokasemaan tuon alakerran kippolaan, kun siinä näkyy oleva. Kun on siinä ihan käsityksen mukaan pihviravintola. Buoritiskikin näkyy olevan. Semmosta. Riikan reissulta on selvitty. Sieltä ei tullut hirveä kuvattua mitään. Puhelimella pikkupätkiä otin. Oli melkoinen reissu joo. Siinä vähän tuota kivesti mulla tämän päävaivan kanssa taas kun lähin reissuun, niin sen tuota Kärsämaalle pääsin. DPF-vika tuli niin voimakasta, se potti tehot sit. Sitä yritettiin siinä paikallisella fiksuksella, niin pakko polttaa ja vai se alkanut polttamaan ja polttamaan sitä viltteriä ja minä sitten alitehosena lasetin tuohon Ouluun ja en kerennyt siihen iltalaivaan mihin alun pitäen tarkoitus mennä. Mulla tuli siinä vähän niinku ekstra yö tuota. Sitten Helsingissä minä iltajunalla meni 6:00 lähti sen juna. Puolen yön aikaa oli sitten Helsingissä. Ja. No siinä oli tuota. Siinä oli taas sitten kaiken näköistä, kun minä Helsinkiin menin. Minä Agoda varausjärjestelmän kautta otin tuota. Mölyajat menneen ohitus. Agodan varausjärjestelmän kautta otin tuot Omena-hotelliin. Sain sieltä halavimmalla sen. No varausvahvistus tuli sitten tuonne sähköpostiin ja minä menin omppuhotellille siihen, mikä on Yrjönkatu siinä kämpissä. Siihen menin sen ovelle ja sähköpostista kaikki varaus, mitä oli niitä numeroita siinä, naputtelin, ei päässyt sisälle. No siinä sitten joku japanilainen pariskunta tuli. Minä sitten, että miten teillä on sisään pääsy tänne, että kun mulla ei ole niin mitään koodia. Näytin sille sen varausvahvistuksen, se on englanninkielinen varausvahvistus. Niin se sanoi, että pitäisi tulla tämmönen erilainen viesti, SMS, eli tekstiviestillä tulla. No ne päästi minut siihen aulaan kuitenkin. Minä siitä aulasta sitten saatiin siihen asiakaspalvelun puhelimella, nostin sen luurin vai ja jonkun 15 minuuttia varmaan annoin hällyttää tuota, että pääsee siihen asiakaspalveluun. No ei, se tytär siellä vastasi sitten ja se, että sähköpostiosoite puuttuu ja puhelinnumero. Minä että no, kyllä ne mulla on siinä varausvahvistuksessa molemmat näkyy, että tuota, ei ole vain tullut mitään pääsykoodeja tuohon. Tai niitä ovikoodeja. No se sitten naputteli uudestaan ja sanoi, että jotain ne puuttuu täältä. Että. Sitten joskus on semmosia, että
Onko noin varauspalvelujen kautta, kun ottaa tuota majoituksia, niin ne ei tuu kaikki ne tievot sinne. Niin ainakaan niin omena hotellille. No, minähän pääsin sitten lopussa sisään ja siinä sitten nukkuin muutaman tunnin ja niin oli hyvä tuuri, mulla serkkupoikien työkavereita oli niin menossa kanssa Riikaan sitten ja se Oulussa ja serkkupoika sanoi, että kysyisi siltä hänen kaverilta, että jos pääsee kyyvissä, niin minähän pääsin sitten Tallinnasta tuonne Riikaan, niin niin kavereitten kyyville ja kiitoksia vaan jos tuota osaatte katsoa näitä videoita, niin, niin pääsin tosiaan sinne Riikkaan asti sitten. Ja niin kun me oltiin tuossa samassa laivassa, siis Eckerillä, niin oliko se 9:00 vai miten se lähti se laiva. Niin, niin lähdettiin sillä samalla laivalla sitten ja no siitähän meni sitten hiljalleen ruuhkassa koluttiin sinne, niin se oli melko lailla 4 aika, kun minä olin sitten Riikassa hotellissa. Ja ei siellä. Riika on hieno kaupunki. Ei pääse yli eikä ympäri. Vanhaa neuvostoaikaista rakennus kantaa aika voimakkaasti. Ei kerennyt niin paljon tutustua. Siinä oli koko ajan vai se. Vähän niin meni niin aija alta joka tilanteessa. Että radalle ja tuonnehan olisi päässyt, kun olisi ostanut paikalliselta R-kioskilta niin 16 euron tuon julkisen liikenteen semmoisen passin oli. Pystyi kyllä 3 päivää, kun sillä olisi pystynyt sillä 16 eurolla ajamaan niillä julkisille. En kehannut alkaa värkkäämään. Sitten jututin muutama pariskuntaa siellä, niin oli sillä samalla passilla ajaneet tuota. Siitä melkein puolesta matkasta, niin sata on niin monella vaiholla piti mennä sinne raalle, että tuota saa kyllä tarkkana olla, ettei väärään tuota ratikkaan tai niihin kiskopusseihin hyppää. Niin. Poltilla ajelin sitten. Poltin takseja tilasin etukäteen. Ei tiennyt koskaan, kuin valtava se on ruuhka, niin näin niin seuraavalle päivälle, kun oli kisoihin lähdössä, niin tilasin edellisenä iltana niin kyytiin jo valmiiksi ja radalle kun pääsin, niin tilasin sinne radallekin sitten sille samalle illalle, niin sillä reilusti, kun kisat on loppunut, niin reilusti sen jälkeen niin tilasin sen kyytiin ja semmoinen 12 kilometriä oli hotellilta mulla sinne kisapaikalle matkaa, niin tota sepä oli 40-45 minuuttia oli se taksikyyti sinne, että sen verran siellä on tökkivä se liikenne. Mutta ei ne kyllä hinnankirjossa ne poltitkaan ole, että se oli, oliko se 14.30 oli halavin suunta ja kallein taisi olla. Minä menin silloin perjantaina, kun menin niin lajitteluihin, niin menin sen verran myöhään iltapäivällä sinne. Niin se oli niin valtava ruuhka-aika, ne vissiin se korkeampi oli se hintakin. Se oli sitten kalleen 19.60 tai jotain semmoista se oli. Että 4 kertaa ajoin niille ja sitten sähköpotkulauvalla kävi yhden kerran 3 varttia kierteli siellä ympäri kaupunkia, kävi ostoksilla ja vaatteita ja kenkkiä vähän osteli. Mutta sikäli aika paljon niin sanotusti pirssillä ajoin, niin ei niihin mennyt. Ei niihin tosiaan mennyt. Menikö 70, mitä niissä tulee nyt? 70 suunnilleen. Ei paha. Siihen verrattuna tämä Oulussa sitten ajoin takaisin tullessa, niin keskustasta Toppilaan niin melkein 30 yksi taksikyyti. Vaan se oli normitaksi siis. Ja no sehän oli takaisin tulo sitten samalla lailla, kai niiden kavereiden kyyvissä tuli, mutta en saanut samaa laivaa sitten palvelulippua, niin ne lähti jo 12 Eckerlinella, niin minä sitten sain tuohon viikkarille, sain kello 14 lähtöä sitten palvelukyyviin. Ouluun tulin sitten ja rautatieasemalle ja
VR ei pettänyt taas kertaakaan. Se oli 2 tuntia. Tai tälläkään kertaa VR pettänyt. 2 tuntia oli myöhässä lähtö Helsingistä. Sehän meni, se olisi ollut vartin yli 12 Oulussa normaaliin aikaan, niin minuutin yli 2 oltiin sitten. Oltiin tuota Oulussa sitten vasta. Äijän luoksen jää siihen sitten yöksi. Maanantaina ajeli sitten kotiin. Panin tosiaan semmoisen STP:n dieselpartikkelin filtteripuhdistusaineen tuohon polttoaineen sekkaan, niin ilmeisesti onko se joku anturivika? En minä Oulussa Motonetista ostin sen STP:n ja siitä ajoin no varmaan 25 minuuttia ajoin semmoista kunnon kierroksilla. Ja pääsin sitten serkkupojan pihaan sinne, jätin parkkiin tuo auto sieltä lähistä junalle. Niin, siinä kokeili sitten, niin se sammutti ne vikavalot. En minä tiedä. Eilen tulin takaisin sitten, niin se sytytti, yhden kerran sytytti sen partikkelin filterin valon. Pitää nyt, se oli tullut se anturi, pitää lähteä nyt postista hakkeeseen. Alkaa se toinen anturi vaihtamaan kanssa tuohon. Ja paketteja on tuossa koko ajan laittelemassa. Mä kävin, missä mun taskussa on. Mittakepi, että näkee, että mikä mahtuu minnekin. Että yksittäiset paijat, niin minä tilasin, tai pikkupaketilla laitan sen tulemaan, niin ne tulee postiin. Että ei pystynyt niinkö sen, niitä kaikkia en alkanut laittamaan. Tai eikä niihin saanut edes niitä toimituspaikkoja, että ne tulee lähimpään postiin. Ja siinä oli muutamia, oli semmosia postinumeroita, että ei tuota löytynyt niinkö edes postin tuolta siltä listasta, kun se automaattisesti näyttää siitä, että niitä mikä se on. No, niitä pakettilaatikoita, mistä haetaan. Ei edes löytynyt niillä postinumeroilla kaikkia, niin ne menee sitten postiin. Sille postinumeron postiin niin menee. Että ne pitää tiskiltä hakea, ettei paketti automaattista saa niitä. Mutta minä nyt yritän tälle päivälle saa kaikki tuota lähtemään, tai viimeistään huomenna sitten osaa. Melko Oi. On voimalaitostyömaa on tuo paketin lähettäminen. Ei se ihme, että niillä meni postissakin aikaa, kun minä viimeksi silloin. Montako minä kävin niitä paketti 15 silloin viimeksi laittamassa. Niin. Näiden akka naputteli vaikka kuin pitkään niitä. Vaikka kuin pitkään niitä tietoja niin. Mutta kyllä ne on nyt lähdössä. Viime viikko oli semmoista häslinkkiä, että ennen sitä Riikan reissua, niin ei kerennyt tekemään mitään. Siis näitä paitahommia. Itse asiassa näitä musta harmaa paitoja, niin näitä on muutamia tuota ylimääräisiä. Tai mitä tilasin niitä ekstroja, niin ja se saattoi sinne jotain muutakin olla. En muista, mutta tämä oli kyllä ihan semmoinen siisti. Tämä ei ole semmoinen liian. Nää kyllä tykkäsi samanlainen on tullut selässä. Kuva, että ja on muuten hyviä paitoja. Tämä on mulla toinen paita käytössä ja tämä on 3XL:n paita. Ja hyvästi on koko. Eikä ole semmonen teltta, että meikäläni läskikaljamahainen ihminen. Ei ole silloin tälleen sitten tämä paijan helma, mutta tämä on ihan tämmöinen ihmismäen. Viides kesäloman viikko alkaa ja oksettaa, kun näkee puutavaraa.
Voi niinku rehellisesti sanoa, että nyt on niinku nyt maistuu puulta koko puu jo. Ei tuota. En tiedä mitä tässä tekee. Ei ainakaan haluta puita aihe. Ei yhtään. No, kato, että ensi viikolla jos sitä koppeutus töihin, niin kahtoo maistuuko se. Että keksii vaikka, alkaako jotain muuta tekee. Oh, no semmoista. Ja terveisiä muuten, siellä oli tuolla junassa kun meni silloin Helsinkiin, niin oli yksi kanavan katsoja oli terveisiä hänelle. Yksi oli Riikassa näki yhtä äijää, ja kotimatkalla sitten palatessa niin laivalla sitten sattui Karjalan suunnalta yksi mies kanssa, jonka kanssa poristiin tovi aikaa siinä kannella. Terveisiä vain. Terveisiä vaan sinne. Semmonen pitää lähteä vielä muutama paketti tuossa laittaa. Valmiiksi naputella ne koodit sun muut niihin. Minä ostin tuota pikkupaketteja ja sitten noita SK-paketteja, että saa niitä kuppeja lähetellä. Paljon halvempi on muuten sillä lailla. Onko se mitä se oli? Onko se 5,90, kun se on yksitellen ne pikkupaketit? Niin niitä kun osti 10, niin oli 47 € tuli näkyy hintaa niille. Pakettihommille mä en kuullutkaan tuosta, minä kysyin vaan sitä hommaa. Niin. Tuossa niin se tuli esille semmonen mahdollisuus, että pystyy semmoisen sarjapaketin tilaamaan. Siltikin vaikka sen euron, vähän toista euroa jääpikin voitolle nyt, mitä otin postimaksua, kyllä tämä on sen verran työlläs per paketti lähettää, että aika roimasti jäähän miinuksen. No, vai ei se mitään, harrastus on tämä jonkun puuautoilun parissa toimiminen, koska on kyllä koska plussalle päässytkin. Semmosta. Pitäis perkele nurmikkoihin alkaa leikkaamaan. Mennä kahteen viikkoon leikannut. Saavi huuottaa tovi aikaa taas. Semmosta.